No voi sanoa, että on pääsääntöisesti käytössä 5 erilaista arvonmääritystapaa. Ja voi lähtökohtaisesti ajatella, että ensimmäinen on tämmöinen tulevaisuuden diskontattuihin kassavirtoihin perustuva mallinnus. Ja sitä voidaan aina parannella esimerkiksi todennäköisyysjakaumiin perustuvilla simuloinneilla. Ja tämä malli sopii lähes kaikkiin arvonmääritystilanteisiin ja on myös tietysti informatiivisia. Sitten on toisena vaihtoehtona hyödyntämällä pörssilistatuista vertailukelpoisista yrityksistä laskettuja arvostuskertoimia. Niitä on monenlaisia, mutta voidaan mainita vaikka liiketoiminnan arvo suhteessa liikevoittoon tai tulokseen ennen poistoja. Ja voidaan laskea myöskin osakekannan arvo suhteessa vaikka vapaaseen kassavirtaan tai nettotulokseen. Kolmantena voidaan mainita, että voidaan hyödyntää toimialan toteutuneita yrityskauppakertoimia. Ja ne lasketaan vastaavalla tavalla kuin edellisessä vaihtoehdossa. Sitten neljäntenä voidaan mainita, että käytetään tämmöistä niin sanottua verottajan mallia, jossa lasketaan yhtiölle tuottoarvo ja oikaistu tasearvo. Lopputulos lasketaan sitten muuten verottajan ohjeen mukaan. Ja viimeisenä, mikä tapa yleensä aina lasketaan, on tämmöinen likvidaatioarvo, eli oikaistu nettovarallisuus, eli myydään yrityksen varat ja maksetaan velat pois, niin tämä ajatusmalli on poikkeuksetta yhtiön minimiarvo. Ja voi ajatella, että mikäli arvonmäärityskohde on riittävän iso, niin tätä teoreettista markkina-arvoa lähestytään monella tapaa. Ja näin saadaan kohteelle tämmöinen arvoväli, jonka sisällä tämä yhtiön potentiaalinen markkina-arvo todennäköisimmin sijaitsee.